ministerit Adlercreutz, Bergqvist, Essayah, Ikonen, Junnila, Juuso, Meri, Purra, Ranne, Rantanen, Satonen, Tavio ja Valtonen vannovat ensin virkavalan ja antavat sen jälkeen tuomarin vakuutuksen. Pyydän nyt ensin ministereitä Essayah, Ikonen, Junnila, Juuso, Meri ja Purra siirtymään Raamatun eteen. Teitä nyt asettamaan kaksi sormia Raamatulle ja toistamaan perässä. Minä Sari Mirjam Essayah. Minä Sari Mirjam Essayah. Minä Anna-Kaisa Ikonen. Minä Anna-Kaisa Ikonen. Minä Lassi Vilhelm Junnila. Minä Lassi Vilhelm Junnila. Minä Kaisa Helena Juuso. Minä Kaisa Helena Juuso. Minä Leena Kristiina Meri. Minä Leena Kristiina Meri. Minä Riitta Katriina Purra. Minä Riitta Katriina Purra. Lupaan ja vannon. Lupaan ja vannon. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Että minä virassani noudatan. Että minä virassani noudatan. Perustuslakeja ja muita lakeja. Perustuslakeja ja muita lakeja. Sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Sekä toimin oikeudenmukaisesti että puolueettomasti. Kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Kiitos, pyydän teitä nyt asettamaan kaksi sormia lakikirjalle. Ja jälleen toistamaan perässä. Minä Sari Mirjam Essayah. Minä Sari Mirjam Essayah. Minä Anna-Kaisa Ikonen. Minä Anna-Kaisa Ikonen. Minä Lassi Vilhelm Junnila. Minä Lassi Vilhelm Junnila. Minä Kaisa Helena Juuso. Minä Kaisa Helena Juuso. Minä Leena Kristiina Meri. Minä Leena Kristiina Meri. Minä Riikka Katriina Purra. Minä Riikka Katriina Purra. Lupaan ja vakuutan. Lupaan ja vakuutan. Kunniani ja omantuntoni kautta. Kunniani ja omantuntoni kautta. Että minä toimin virassani. Että minä toimin virassani. Perustuslakia ja lakia noudattaen. Perustuslakia ja lakia noudattaen. Tuomitsen oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Tuomitsen oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Parhaan ymmärrykseni mukaan. Parhaan ymmärrykseni mukaan. Sekä kunnioitan ihmisten yhdenvertaisuutta lain edessä. Sekä kunnioitan ihmisten yhdenvertaisuutta lain edessä. Kiitoksia oikein paljon. Pyydän teitä siirtymään paikalle. Pyydän nyt ministereitä Ranne, Rantanen, Satonen, Tavio ja Valtonen siirtymään Raamatun eteen. Pyydän teitä nyt asettamaan kaksi sormea Raamatulle ja toistamaan perässä. Minä Lulu Sirkku Susanna Ranne. Minä Lulu Sirkku Susanna Ranne. Minä Mari Pia Susanna Rantanen. Minä Mari Pia Susanna Rantanen.
Minä Arto Olavi Satonen. Minä Arto Olavi Satonen. Minä Ville Tapani Tavio. Minä Ville Tapani Tavio. Minä Elina Maria Valtonen. Minä Elina Maria Valtonen. Lupaan ja vannon. Lupaan ja vannon. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Että minä virassani noudatan. Että minä virassani noudatan. Perustuslakeja ja muita lakeja. Perustuslakeja ja muita lakeja. Sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Kiitos. Pyydän teitä nyt asettamaan kaksi sormea viereiselle lakikirjalle ja jälleen toistamaan perässäni. Minä Lulu Sirkku Susanna Ranne. Minä Lulu Sirkku Susanna Ranne. Minä Mari Pia Susanna Rantanen. Minä Mari Pia Susanna Rantanen. Minä Arto Olavi Satonen. Minä Arto Olavi Satonen. Minä Ville Tapani Tavio. Minä Ville Tapani Tavio. Minä Elina Maria Valtonen. Minä Elina Maria Valtonen. Lupaan ja vakuutan. Lupaan ja vakuutan. Kunniani ja oman tuntoni kautta. Kunniani ja oman tuntoni kautta. Että minä toimin virassani. Että minä toimin virassani. Perustuslakia ja lakia noudattaen. Perustuslakia ja lakia noudattaen. Tuomitsen oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Tuomitsen oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Parhaan ymmärrykseni mukaan. Parhaan ymmärrykseni mukaan. Sekä kunnioitan ihmisten yhdenvertaisuutta lain edessä. Sekä kunnioitan ihmisten yhdenvertaisuutta lain edessä. Kiitoksia oikein paljon, voitte siirtyä paikalle. Minister Adlercreutz och Bergqvist komma fram. Och lägga två fingrar på pilen och säga efter mig. Jag Anders Erik Gunnar Adlercreutz. Jag Anders Erik Gunnar Adlercreutz. Jag Sandra Ida Kristina Bergqvist. Jag Sandra Ida Kristina Bergqvist. Lovar och svär. Lovar och svär. Vid Gud den allsmäktige och allvetande. Vid Gud den allsmäktige och allvetande. Att jag i min tjänst. Att jag i min tjänst. Ska följa grundlagarna och andra lagar. Skall följa grundlagarna och andra lagar. Samt handla rättvist och opartiskt. Samt handla rättvist och opartiskt. För medborgarnas och samhällets bästa. För medborgarnas och samhällets bästa. Och nu ber jag er lägga två fingrar på lagboken och igen säga efter mig. Jag Anders Erik Gunnar Adlercreutz. Jag Anders Erik Gunnar Adlercreutz. Jag Sandra Ida Kristina Bergqvist. Jag Sandra Ida Kristina Bergqvist. Lovar och försäkrar. Lovar och försäkrar. På heder och samvete. På heder och samvete. Att jag i min tjänst. Att jag i min tjänst. Ska följa grundlagen och övriga lagar. Ska följa grundlagen och övriga lagar. Döma rättvist och opartiskt. Döma rättvist och opartiskt. Enligt bästa förstånd. Enligt bästa förstånd. Och respektera allas likhet inför lagen. Och respektera allas likhet inför lagen. Tusen tack.
pääministeri, ministereiden Adlercreutz, Bergqvist, Essayah, Ikonen, Junnila, Juuso, Meri, Purra, Ranne, Rantanen, Satonen, Tavio ja Valtonen virkavalat ja tuomarin vakuutukset merkittäneet pöytäkirjaan. Merkitään pöytäkirjaan. Virka ja tuomarin vakuutus. Arvoisa pääministeri, ministeri Multala antaa ensin tuomarin vakuutuksen ja sen jälkeen ensin virkavakuutuksen ja sen jälkeen tuomarin vakuutuksen. Pyydän teitä nyt toistamaan perässäni. Minä, Sari Susanna Multala. Minä, Sari Susanna Multala. Lupaan ja vakuutan. Lupaan ja vakuutan. Kunniani ja oman tuntoni kautta. Kunniani ja oman tuntoni kautta. Että minä virassani noudatan. Että minä niin virassani noudatan. Perustuslakia ja muita lakeja. Perustuslakia ja muita lakeja. Sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Sekä toimin oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Kansalaisten ja yhteiskunnan parhaaksi. Pyydän teitä jälleen toistamaan perässäni. Minä, Sari Susanna Multala. Minä, Sari Susanna Multala. Lupaan ja vakuutan. Lupaan ja vakuutan. Kunniani ja oman tuntoni kautta. Kunniani ja oman tuntoni kautta. Että minä toimin virassani. Että minä toimin virassani. Perustuslakia ja lakia noudattaen. Perustuslakia ja lakia noudattaen. Tuomitsen oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Tuomitsen oikeudenmukaisesti ja puolueettomasti. Parhaan ymmärrykseni mukaan. Parhaan ymmärrykseni mukaan. Sekä kunnioitan ihmisten yhdenvertaisuutta lain edessä. Sekä kunnioitan ihmisten yhdenvertaisuutta lain edessä. Kiitoksia. Arvoisa pääministeri, ministeri Multalan virka- ja tuomarin vakuutukset merkittäneen pöytäkirjaan. Merkitään pöytäkirjaan. Kuvaajat, kiitoksia. Kiitos.